mun nimi on Saara. Aivan. Sä laitoitkin se jo nyt. Joo, vahingossa. Sori, mutta alkaa nauhoittaa. No niin, eli mä kerron teille ihan kohta tuosta tallennuksesta, jonka Matti äsken laittoi päälle vähän enemmän, mutta tänään meillä on tässä noin tunti ja vartti aikaa käydä läpi tätä kansaneläkelakiin liittyvää uudistusta tai muutosta, joka vaikuttaa tietenkin meihin ulkosuomalaisiin hyvin merkityksellisesti. Mutta käydään ensin aluksi muutamia käytännön asioita läpi tässä näin. Eli meillä on täällä siis paikan päällä minä, eli toimin siis Berliinissä ulkosuomalaisten sosiaalikuraattorina ja toki myös ympäri Saksaa. Ja sitten siellä Hampurin päässä istuu tällä hetkellä kollegani Matti Rintamäki ja sitten meillä on firman puolesta täällä kolmas henkilö, eli Berliinin sosiaalityön harjoittelija Saaka Rissanen ja Saaka on tällä hetkellä sitten siellä meidän moderaattorin tehtävissä, eli hän hallinnoi tuota meidän teknistä puolta ja myöskin tuota kommenttiboksia. Tai sieltä oikeasta alanurkasta, kun pistätte, siellä on semmoinen lisää tai more, se on yleensä siellä ihan kaikista oikeassa alanurkassa, niin kuin eniten nurkassa oleva sellainen 3 pistettä, niin sieltä pääsette sitten siihen meidän kommenttikenttään, joka on siis sellainen keskustelu alue, missä voi sitten käydä jättämässä viestejä. Saaka poimii sieltä myöskin kysymyksiä ja kommentteja, ja niitä voidaan sitten yhdessä käydä läpi sitten sen jälkeen, kun me olemme ensin Matin kanssa käyneet nämä asiaan liittyvät faktat läpi, ja hieman myöskin sitten niitä ohjeita ja neuvoja. Meidän aikataulu ja illan rakenne on siis sellainen, että ensin me vähän katsotaan sitä, että mitä tämä uudistus tarkoittaa, mitä se tarkoittaa täällä meidän Saksan maalla ja mitä joita se koskettaa, niin mitä sitten, millaisia tukia ja millaisia toimenpiteitä voimme täällä tehdä. Ja Matti kertoo yksityiskohtaisemmin sitten näyttää meille sitä, että eräitä hakemuslomakkeita ja pohjaa ja voidaan vähän vilaista sitä, että miltä ne hakemukset sitten tässä ihan oikeasti näyttävät. Ja sitten lopuksi käydään vielä vähän muita neuvoja ja vinkkejä, että jos omassa tilanteessa on haasteita ja taloudelliset haasteet kurittavat, niin millaisia toimenpiteitä sitten voidaan täällä tehdä. Pidetään kaikki tällä hetkellä ne mikrofonit kiinni, eli sen aikaa kun esittäjät puhuvat, niin pidetään mikrofonit kiinni. Voitte halutessanne pitää totta kai kamerat päällä, niin näemme teidän kasvot siellä, tai sitten jos on semmoinen hetki, että ei ole sopiva hetki, niin totta kai pidätte sitten kiinni. Me ollaan sovittu niin, että me tallennetaan tämä meidän esitys. Meillä on tullut jonkun verran kyselyitä, että mitä sitten, jos ei pääse tänään paikan päälle. Me olemme sopineet niin, että me tallennamme tämän esityksen niin, että kun tämä tieto-osuus on ohi, niin sitten me stoppaamme tämän esityksen ja keskitetään kaikki tulleet kysymykset sinne sen esityksen jälkeen, jolloin me olemme jo lopettaneet sen tallennuksen, eli sitten teidän ja meidän keskustelut ja tiedustelut ja muut ei tule enää siihen tallenteeseen. Ja tallenne me laitetaan esille tuonne meidän sosiaaliseen mediaan ja se on siellä 2 viikkoa. Ja sitten jos joku meiltä kysyy ihan erikseen vielä, että jotenkin miten sen tallenteen voi nähdä, niin voimme laittaa sähköpostilla sitten siihen linkin siihen tallenteeseen. Mutta sen niin kuin julkisempaan, yleisempään jakoon se ei ole menossa. Ja tosiaan tehdään niin, että siellä on Kaijalla kysymys tällä hetkellä, niin otetaan se tähän väliin ja loput kysymykset sitten pyritään ottamaan siellä loppupäässä. Sen haluaisin tietysti tässä vaiheessa muistuttaa, että nyt me ollaan aika yleisesti tämän asian äärellä ja tämä on meille kaikille aika uusi tilanne vielä ja sellaisia kauhean yksiselitteisiä vastauksiahan meillä ei tässä kohtaa vielä ole, kun ei ole olemassa ennakkotapauksiakaan. Niin pidetään mielessä se, että tänään me keskitytään aika yleisesti tähän tilanteeseen, että ei lähdetä käymään läpi kenenkään henkilökohtaista ja yksittäistä tilannetta, vaan sitten sen
sellaista varten niin pyydän, että varaatte minulta tai Matilta sitten erillisen konsultaatioajan, niin katsomme sitten tarkemmin niitä ihan niin kuin yksittäisten ihmisten asioita ja miten tämä voi tarkoittaa kenenkin kohdalla, niin sitä voimme sitten tehdä kaikessa rauhassa ja paremmalla ajalla, mutta pidetään niin kuin tavallaan tänään tämä hyvin niin kuin yleisellä tasolla. Olepa hyvä, Kaija, sulla on siellä käsi pystyssä. Kysyn vaan tästä yhteydestä, kun mä lähetin kaikille näille toimintapiireille niin kuin e-mailina vielä tämän Matin kutsun tähän. Ja se ei sitä kautta, mä en päässyt sitä kautta ollenkaan tänne sisälle, vaan piti ottaa se siitä uutisankkurista se linkki. Ja siinä kysyttiin tässä, jos yritti sen e-mailin kautta, niin siinä kysyttiin, että passcode, ja mä en tiedä mikä se passcode on, kun sitä erikseen ei mainittu missään. Että mä en tiedä, jos joku muu yrittää samaa kautta tulla tähän, niin se ei onnistunut ainakaan muuta. Okei, no olipa hyvä tieto. Nyt osaatko Matti vastata tähän Hyväpä Kaijalle? mielenkiintoista, koska kaikilla muilla se ei ilmeisesti ole kysynyt, että mistä se passcode tulee. Odotas, katsotaan löydänkö me jostain jonkun passcodein. Se on siinä ainakin siinä meidän sähköpostissa, minkä meidän kalenteri siinä kutsussa, niin siitäpä se löytyy ainakin. Siitä kun menet sinne meidän kalenteriin ja siihen kalenteriin Joo. kohtaan, niin siellä oli se ID, Niin, meeting ID ja passcode. niin tässä tapauksessa mä melkein ehdotan, että hetki, että jos joku sitä joltain kysyy, niin mä laitan sen tuonne chattiin. Joo, tehdäänpä niin. Ja ymmärsinkö Joo. Matti oikein näin, että meillä on nyt tämä tallennus tässä kohdassa jo päällä, eikö vaan? Kyllä. Yes. No niin, hyvä. Sitten tässä vaiheessa niin lähdetäänpä käymään tätä asiaa vähän tarkemmin lävitse. Ja nyt mä toivoisin, että te kaikki näette tuon PowerPointin, jonka olen tuonne teidän taustalle laittanut. Vielä yksi asia, jonka unohdin, hyvin olennainen asia, jonka unohdin tuossa äsken, että meillä on tässä tänään käytössä 2 PowerPointia, ja nämä PowerPointit sekä meidän tekemään sen tiivistelmän tästä aiheesta ja tämän materiaalin on mahdollista saada teidän sähköpostiin. Et nythän nämä asiat menee aika nopeasti tässä ohitse, niin jos niitä haluaa sitten myöhemmin vähän rauhassa katsella lävitse, niin on täysin mahdollista sitten saada se materiaalipaketti, mutta se vaatisi sen, että laittaisitte tällä hetkellä sinne meidän kommenttiboksi-osioon, sinne keskusteluosioon teidän sähköpostin, mihin toivotte sen, että se lähetetään, niin sitten Saaka poimii sieltä teidän sähköpostit ja huomenna saatte sitten tämän materiaalin. Ja jos jostain syystä ette sitä onnistu nyt sinne laittamaan, niin voitte toki aina laittaa minulle tai Matille sähköpostia tämän jälkeen ja me sitten teille paluupostissa kyllä se teille laitetaan. No niin, mutta jospa meillä nyt olisi kaikki sellaiset käytännön asiat käyty läpi ja päästäisi vauhtiin, niin meillä ei lopu aika kesken, niin mennäänpä sitten tähän itse illan agendaan. Eli tosiaan me tuossa ennen joulua saimme tämän valitettavan uutisen, että tämä jo jonkin aikaa toki vireillä ollut uudistus tai kautta leikkaus oli mennyt hallituksessa lävitse. Ja se tarkoittaa siis sitä, että Suomen hallitus on hyväksynyt sellaisen lakiehdotuksen, jonka perusteella sitten kaikki kansaneläkkeet, jotka maksetaan ulkomaille, on päätetty lakkauttaa helmikuun alusta. Ja tämä laki on mennyt siis läpi viime joulukuussa ja tämä laitetaan toimeen ja käytäntöön jo hyvin lyhyellä varoitusajalla, eli käytännössä ihmisille on jäänyt todella vähän aikaa varautua tähän tulevaan tilanteeseen ja se on tietysti tosi monia myöskin sen takia harmittanut ja ihan ymmärrettävästä syystä, koska monelle tämä voi olla aika merkityksellinen asia ja vaikuttaa omaa elämää hyvinkin paljon. Onneksi me täällä Saksassa ollaan suhteellisen onnekkaassa asemassa, että meillä kuitenkin on tässä maassa sosiaaliturva ja erilaisia sosiaalietuuksia, joilla me jollain tasolla voimme kuitenkin sitten tilannetta parantaa. No, miten tästä sitten
tämä tieto on kulkenut eteenpäin, niin Kela on silloin viime syksynä ilmoittanut jossain vaiheessa marraskuun lopulla asiointipalvelun kautta lähettänyt kirjeet, että tämmöisen niin kuin ennakkovaroituksen, että tällainen lakiehdotus on valmisteilla ja että se on menossa kohtapuoleen läpi ja että tämä voi todennäköisesti sitten sinua koskea. Tammikuun aikana Kela on lähettänyt sitten tämmöisen virallisen päätöksen, jossa sitten kerrotaan, että tämän päätöksen mukaisesti kansaneläkkeen maksatus sinulle X-henkilö lakkaa tammikuun loppuun mennessä. Nämä päätökset on lähetetty, jos teillä yhteystiedot sieltä Kelalta löytyy, ja ne on tullut siis kirjepostina, ja toki jos siellä se oikea osoite vaan on, niin jos teillä on siis mahdollisuutta Kelan sinne sähköiseen asiointiin mennä, niin se löytyy myöskin toki sitten sieltä. Mutta myöskin kirjepostin pitäisi sitten teidät tavoittaa jossain vaiheessa. Nyt on hyvä muistaa tässä vaiheessa, koska jo olemme huomanneet sen, että monesti saattaa mennä sekaisin, että mikä on kansaneläke ja mikä on työeläke ja jotenkin niin kuin nämä eri etuudet ja eläkkeet saattaa välillä mennä sekaisin ja se on ihan ymmärrettävää, koska niitä eläkkeitähän on aika monenlaisia. Mutta nyt tämä meidän kyseessä ja käsillä oleva muutos koskettaa siis vaan ja ainoastaan kansaneläkettä. Kansaneläkehän on ollut aina semmoinen niin kuin täydentävä eläke, eli jos työeläke on esimerkiksi hyvin pieni, sitä ei ole kertynyt, tai syystä tai toisesta ikään kuin se työeläkkeen määrä jää kovin pieneksi, niin kansaneläke on ollut se, jolla täydennetään sitä työeläkettä. Ja nyt me puhutaan siis vaan ja ainoastaan kansaneläkkeestä, ei muista eläkkeestä. Eli edelleenkin, jos olet saanut Suomesta työeläkettä esimerkiksi, niin tulet jatkossakin sitä sieltä saamaan. No, meitä täällä Saksassahan sitten tämä koskettaa 1500 ihmistä, kaiken kaikkiaan noin 34 000 ihmistä, Ruotsi, Saksa olikohan Espanja taitaa olla niitä aika pitkälti niitä suurimpia määrällisesti maita, jossa sitten ulkosuomalaisia määrällisesti tämä koskettaa. Ja tokihan sitten myöskin maailmalla muuallakin kuin vaan Euroopassa. On muutama maa, johon niitä kansaneläkkeitä edelleenkin maksetaan, eli siellä oli 5 maata listalla, ja se oli Australia, Chile, Israel, Kanada ja USA. Eli jos olet harkinnut niihin maihin muuttoa, niin se on oikein hyvä ajatus tällä hetkellä siinä mielessä, että kansaneläkettä sinne maksetaan jatkossakin. Sekin on hyvä meidän niin kuin muistaa se, että kansaneläkkeen maksu lakkaa vain, jos sä oleskelet pysyväluonteisesti ulkomaille, jos olet siis muuttanut pysyvästi ulkomaille. Eli jos olet täällä tilapäisesti tai olet kausiasuja, eli asut myös Suomessa, mutta oleskelet esimerkiksi vain talvikauden jossakin ulkomailla, niin silloinhan tämä ei sinuun vaikuta. Ja toki myös se on muistettava, että Suomen etuuksiin on oikeus, kun asuu Suomessa, eli vaikka tämä päätös sinulle on nyt tullut, että se on lakkautettu, niin jos ja kun esimerkiksi muuttaisit joskus Suomeen takaisin, niin tämä kansaneläke sitten sinulle palaa. Eli silloin sitä ruvetaan sinulle taas maksamaan. Tässä on hyvä muistaa tietysti se, että nyt äsken tuossa teroitin siitä, että kansaneläkettä vaan koskee, mutta on olemassa pieni joukko niitä henkilöitä, jotka eivät saa muuta etuutta lainkaan kuin kansaneläkettä. Eli jos ainoa eläkeetuus, jota olet koskaan saanut, on kansaneläke, eli olet pelkästään kansaneläkkeen varassa, ja korostan, että tämä on aika harvinainen tilanne, niin silloin pitää ottaa huomioon se, että se myös muuttaa sun terveysasioita siten, että Suomi ei enää vastaa, kun tämä kansaneläke lakkaa, niin sun S1-status myös lakkaa, jonka myötä Suomi ei vastaa enää sun terveydenhuollosta, vaan silloin se sitten täytyy siirtää sinne asumismaahan. Mutta tässä on kyse tosi pienestä määrästä ihmisiä. No meiltä on aika paljon jo kysytty sitä, että
voiko tästä valittaa ja minne tästä voi valittaa. Tokihan niin kuin Kelan päätöksistä, niin kuin aina Kelan päätöksestä, voi virallisesti oikeus siihen valittamiseen on. Mutta nyt on hyvä tietenkin pitää mielessä se, että tämä nyt lähetetty päätös on tämmöinen yleispäätös, joka on siis lähetetty kaikille tarkastelematta hakijan hakijan millään lailla yksittäisiä hakutietoja tai tilannetta, ja tämä päätös perustuu siis lakiin, joka tulee voimaan. Eli normaalisti, kun haetaan sosiaalietuutta, niin silloin tarkastellaan sen ihmisen tuloja ja menoja ja oikeutta siihen etuuteen, esimerkiksi siihen eläkkeeseen. Ja tässä tilanteessahan nyt ollaan hyvin niin kuin erityyppisessä tilanteessa, eli tämä päätös lakkauttaa se perustuu täysin lakiin, jossa ei ole poikkeuksia. Ainoat poikkeukset ovat siis valitettavasti ne 5 maata, että jos asut niissä maissa, niin se on se ainoa poikkeus. Eli kyllä, sinulla on oikeus valittaa, mutta onko siitä mitään hyötyä, niin sitten sitä kannattaa ehkä arvioida, että mihin niitä omia voimavarojansa käyttää, että käyttääkö ne siihen, että miettii, että miten minä täällä pärjään täällä Saksassa ja haen eri tukia täältä, vai odottelenko, että Kelasta tulee päätös ja valituksen päätös, jota jo todennäköisesti joutuu todella, todella pitkään odottamaan. Se ei todennäköisesti tule muuttamaan tätä tilannetta millään lailla, koska jotta voitaisiin kumota tämä päätös, niin täytyisi kumota tämä laki, joka on tullut voimaan. Ja näin täällä tutun lakimiehen nimen äsken täällä meidän listalla, ja hän voi ehkä sitten kertoa, että millainen prosessi on lain muuttaminen, ja ymmärtääkseni siinä ei ihan muutama viikko sitten riitä, että se on sitten aika iso prosessi. Mutta mitäs tämä nyt sitten käytännössä tarkoittaa? Eli se hyvä puoli tässä on, että ne maksettavat kansaneläkkeet, mitä tänne Saksaan ja Eurooppaan on maksettu, niin ne on suuruudeltaan ollut aika pieniä. Eli pääsääntöisesti, jos sanotaan, että täällä on 1500 ihmistä, joita se koskettaa, niin kyseessä on muutamia kymppejä ja muutamia kymmeniä euroja, mutta toki siellä joukossa on myös ihmisiä, joista me puhutaan niin kuin aina 200 euroon saakka, että mitä se kansaneläke on voinut olla. Eli totta kai sitten niin kuin pienen eläkkeen kanssa eläessä, niin esimerkiksi vaikka 150 euron pudotus kuukausituloihin voi toki olla hyvinkin merkittävä. Ja on täysin ymmärrettävää, että se vaikuttaa tilanteeseen. Mutta niin kuin jo ihan aluksi sanoin, niin me olemme siinä mielessä täällä Saksassa aika onnekkaassa asemassa verrattuna moneen muuhun ulkosuomalaiseen, että meillä täällä Saksassa on aika kattava sosiaaliturva, ja se on aika meidän sosiaaliturvan järjestelmä täällä Saksassa on aika hyvin samantyyppinen kuin Suomessa, ja se tunnistaa niin kuin samantyyppisiä ikään kuin aukkoja ja tavallaan tällaisia aukkopaikkoja tuloissa ja muussa kuin meillä myöskin Suomessa. Ja me olemme nyt tutkineet sitä tilannetta ja me olemme todenneet, että meiltä täältä Saksasta löytyy sellainen tuki, eli sosiaalietuus, jota on mahdollista hakea silloin, kun eläkeläisellä tulot ovat niin kuin pienet eikä pysty selviämään omista asumis- ja elinkustannuksista. Tämä sosiaalietuus on lyhenteeltään SGB ja sitten numerosarjoja siihen perään. Tälleen kansankielellä sanottuna kyseessä on siis tämmöinen Grundsicherung im Alter. Ja tämä kyseinen etuus on siis tarkoitettu nimenomaan niille ihmisille, jotka ovat eläkkeellä tai työkyvyttömyyseläkkeellä ja joilla eläke on niin pieni, että se ei riitä kattamaan niitä elinkustannuksia. Huomautuksena, kun meillä täällä Saksassa on olemassa sellainen sosiaalietuus kuin Bürgergeld, niin tämä kyseinen etuus on vain työikäisille ja työelämässä oleville tai työikäisille nimenomaan tarkoitettu. Ja sitä taas maksaa sitten Jobcenter, ja nyt tämä sosiaalietuus, mistä me tässä pääsääntöisesti puhumme tämän päivän aikana, niin tämä tulee sitten sieltä kaupungin tai kunnan omalta sosiaalitoimijalta, ja se haetaan sieltä. Ja nyt meidän on hyvä muistaa tässä kohtaa se, että kun me pohdimme sitä, että
meidän kansaneläke lakkaa ja me olemme saaneet kansaneläkettä X määrän, sanotaan nyt vaikka se 100 euroa, niin sitähän valitettavasti ei voida taata, että sä saat sen 100 euroa sieltä suoraan sieltä niin kuin tavallaan tilalle. Eli kun me kuitenkin tässä keskustelee kahden eri maan toimeentulorajat ja toimeentulo niin kuin tavallaan semmoinen järjestelmä, niin me emme voi olettaa, että se menee yksi yhteen. Eli siinä mielessä se täytyy, niin kuin täytyy aina yksittäin, niin jokaisen täytyy se oma tilanteensa selvittää sinne sosiaalitoimistoon ja sit sieltä lasketaan ja katsotaan, että jääkö oikeutta tähän etuuteen. Ja hyvin sellaisia yksiselitteisiä rajoja, että kenellä siihen on oikeus, on mahdoton antaa, koska jokaisen tilanne on hyvin yksilöllinen. Ja vielä niin kuin toisaalta niin kuin yhtenä asiana vielä se, että jokaisessa osavaltiossa on myöskin määritelty ne sallitut ylärajat niille hyväksytyille elin- ja lämmitys- ja vuokrakustannuksille. Eli myöskin me ei voida sanoa täällä nyt semmoisia yksittäisiä summia, jotka olisi niin kuin yksi totuus, koska siellä vaikkapa Bayerissa voi olla hyvin eri tilanne, vaikka täällä Berliinissä. Täällä Berliinissä on esimerkiksi tietty määritelty määrä niitä elinkustannuksia, jotka on hyväksytty, ja se on eri kuin sitten jossain toisaalla. Tuossa äsken jo totesinkin, että tämä tuki on tarkoitettu eläkeläisille, eli sun täytyy olla yli 65-vuotias ja täytyy olla olemassa virallinen eläkepäätös. Jos sä et ole vielä 65-vuotias, mutta sä olet eläkkeellä, esimerkiksi työkyvyttömyyseläkkeellä, niin se myös oikeuttaa sinut tähän tukeen, jos sinulla on siitä päätös. Kuten äsken tuolla kerroinkin, niin tarveharkintainen ja yksilön menoihin perustava, mutta kuitenkin niin, että siinä on olemassa tiettyjä raja-aitoja. Eli kun puhutaan viimesijaisista sosiaalietuuksista, meillä Suomessa puhutaan toimeentulotuesta, ja se on ehkä se kaikista paras tavallaan niin kuin suomennus tälle sosiaalietuudelle, koska silloin me ehkä ymmärretään, että minkä tyyppisestä tuesta on kyse, ja tämmöinen toimeentulotuki on aina semmoinen niin kuin viimesijainen tuki, eli tarkoittaa sitä, että ihmisen tulisi ikään kuin kääntää kaikki muut kivet sen oman toimeentulonsa järjestämiseksi, ja sen takia tähänkin liittyy sitten myös sellaisia vaikka tulorajoja ja omaisuusrajoja, ja tässä kyseisessä tuessa on esimerkiksi katsottu niin, että jos sinulla on kiinteää omaisuutta ja tilillä rahaa, niin nämä tulee ensin käyttää, jotta voi tätä tukea saa. Tässä kyseisessä tuessa on määritelty kuitenkin tällainen suojaosuus, eli 5 000 euroa saa tilillä olla rahaa, ja asunto, jossa asuu, niin sitä ei velvoiteta myymään, jos on omistusasunto. Mutta jos sinulla on säästötilejä, jossa on rahaa, niin ne täytyisi ensin se varallisuus ikään kuin käyttää siihen omaan elämiseen ennen kuin voi sitten tätä tukea hakea. Sitten meillä täällä Saksassa on tämmöinen meille suomalaisille vähän erikoinen pykälä, eli lasten elatusvelvollisuus. Ja tässä kohtaahan siis me tarkoitetaan sitä, että nyt meidän ikään kuin roolit ovat vaihtuneet, että ennen lapset ovat meille elatettavia, ja tässä kohtaa sitten kääntyykin tilanne toisin perin täällä Saksassa, eli lapset ovat myös jossain määrin elatusvelvollisia omista vanhemmistaan. Siihen on määritelty tietty tämmöinen vuosituloraja, eli kun he tienaavat tietyn verran, eli ovat hyvätuloisia, niin silloin heidät katsotaan sitten, että he voivat pitää huolta omista vanhemmistaan. No, meillä ulkosuomalaisilla voi olla usein se tilanne, että meidän lapset ei asu täällä Saksassa, ja nyt me olemme tätä asiaa järkeilleet niin, että
silloin, kun ne lapset eivät asu täällä, joten he eivät ole tämän lainsäädännön alaisia, niin heitä ei voida velvoittaa sitä elatusvelvollisuutta täyttämään. Mutta tokikin sitä pitää sitten selvittää siinä hakemuksessa, minkä Matti teille kohta näyttää. Ja siellä on se kysymys jokaiselle, että onko lapsia ja onko heillä varallisuutta ja voisivatko he auttaa tässä tilanteessa. Se on vielä tärkeä pointti tästä, että jos asut taloudessa, jossa teitä asuu useampia ihmisiä, eli esimerkiksi jos vaikka sinulla on kumppani, puoliso te asutte yhdessä samassa osoitteessa, niin silloin tarkastellaan koko ruokakunnan tuloja ja menoja. Ja hyvä tällainen niin kuin ohjenuora on se, että silloin teidän täytyy hakea ikään kuin pariskuntana yhdessä, jos teillä on yhteinen niin sanotusti verotus. Mutta käytännössä, jos olette samassa osoitteessa ja olette yhteisessä jääkaapissa, niin silloin sitten yhteinen hakemus ja silloin myös sen kumppanin ja puolison tulot lasketaan sitten tässä laskelmassa ja teidän yhteiset menot. Perusosa on määritelty niin, että tänä vuonna perusosa on 563 euroa, ja tämä on siis se osa, joka ihmiselle tulisi jäädä vuokran ja lämmityksen jälkeen. Eli vuokra- ja lämmityskulujen jälkeen ihmiselle tulisi periaatteessa jäädä tämän verran rahaa elämiseen. Eli tämä on vain tällainen niin kuin esimerkkisumma täällä, että jos niin kuin tavallaan se summa, joka jää jäljelle, on kovin paljon pienempi kuin tuo, niin silloin on hyvät edellytykset myöskin saada sitä tai toimeentulotukea tai tätä sosiaalietuutta. Ja muistutan vielä tässä kohtaa, että laittakaa kysymyksiä, jos niitä herää, niin sinne kommenttiboksin puolelle, niin käydään niitä sitten lopuksi läpi. No sitten vielä vähän syvennytään näihin, minkälaisia kustannuksia sitten saa ottaa huomioon, kun lähtee hakemaan tällaista niin sanottua toimeentulotukea. Ja jokaisessa osavaltiossa on määritelty se, että kuinka paljon ne kohtuullisesti vuokralämmityskulut on. Eli se haarukka on noin 500 eurosta 800 euroon, eli vähän riippuu siitä tilanteesta siellä osavaltiossa. Ja sen lisäksi on myös määritelty kohtuulliset elinneliöt per henkilö. Eli tämä tarkoittaa siis sitä, että pähkinänkuoressa yleensä otetaan huomioon vain sen verran niitä kustannuksia. Eli jos asut vuokra-asunnossa, jossa on 120 neliötä, niin saat jatkossakin asua, mutta sitä osuutta siitä vuokrasta, joka ylittää sen 45 neliötä, ei todennäköisesti oteta huomioon sitten siinä laskelmassa. Pyrkerkeltiä kun hakee ja pyrkerkeltiin liittyen, niin nyt nuo sosiaalitoimet on ollut aika aktiivisia sen suhteen, että ne on lähettänyt viime aikoina kirjeitä hakijoille, että hei, asut liian isossa asunnossa ja että kesäkuusta lähtien annamme sinulle puoli vuotta aikaa muuttaa ja että kesäkuusta eteenpäin sitten esimerkiksi emme enää maksa tätä ylimenevää vuokraa. Eli sieltä voi sitten sellainenkin kehotus toki myöskin tulla. Jos on tai omistusasunto, niin sieltä myöskin katsotaan niitä tai niin kuin omistamiseen liittyviä kuluja, eli vastiketta ja muuta myöskin sitten. No, terveydenhoidolliset menot, jotka katsotaan välttämättömiksi, niin on myöskin hyväksyttäviä kuluja ja sitten sellaisia niin kuin asumiseen liittyviä kuluja, jotka voi olla asuntokohtaisia tai niin kuin talouskohtaisia, niin voidaan myös katsoa sitten sinne. Ja jokainen voi katsoa sieltä omaan sitten osavaltionsa osalta, että kuinka paljon he hyväksyvät niitä kustannuksia. Ja miten sitten tätä tukea haetaan? Ja aika monia tukia voi hakea sähköisesti, jopa täällä meillä Saksassa, mutta valitettavasti tätä tukea ei voi. Eli tässä on ajatus se, että kun tämä on viimesijainen
sosiaalietuus, niin asiakas aina tavataan kasvotusten ja hänen tilanteensa selvitetään ja kokonaisvaltaisesti tavallaan ikään kuin katsotaan sitä tilannetta. Se tarkoittaa siis sitä, että jokaisen on varattava aika sinne paikalliseen omaan lähimpään sosiaalitoimistoon eli sosiaaliammattiin. Ja jos asut isommassa kaupungissa, niin yleensä se lähin on siinä sun oman kaupungin osan jossakin siinä lähistöllä tai pienemmissä paikkakunnilla voi sitten olla myöskin yksittäisiä, yksi yhteinen sosiaalitoimisto koko kylälle tai paikalle. Meillä esimerkiksi täällä Berliinissä sosiaalitoimet ovat melkoisen ruuhkaisia ja se tarkoittaa sitä, että ajan saaminen voi kestää tosi pitkään. Eli nyt me elämme tammikuun 21. päivää ja tämähän tosiaan nyt jo teitä rupeaa ensi kuun alusta lähtien vaikuttamaan teidän elämään, niin nyt kannattaa mahdollisimman nopeasti sitten olla yhteydessä sinne omaan alueen sosiaalitoimeen ja varata aika sitten siellä. Nopeuttaa myös tosi paljon sitä prosessia, jos sinulla on jo mukana kaikki tarvittavat dokumentit, kun sä menet sinne, eli se hakemus täytetään sitten siellä paikan päälle. Ja jos sulla on jo riittävästi kaikki dokumentit mukana, niin se hakemus voidaan sitten jättää käsittelyyn ja se sitä vähän sitten nopeuttaa sitä prosessia. Kun sä haet sitä nyt helmikuun aikana, niin sä voit hakea sitä helmikuun ensimmäisen tai sen kuukauden alusta, jolloin sitä on haettu ja jolloin se tulon menetys tulee voimaan. Eli sitä kyllä maksetaan sitten takautuvasti, kunhan sen hakemuksen on vaan jättänyt. Ja voi olla niinkin valitettavasti, että sä jätät hakemuksen vaikka helmikuussa ja päätös tulee vasta maaliskuussa. Eli se on mahdollista, että sen päätöksen saamisessa sitten kestää jonkin aikaa, ja jolloin sitä sitten on mahdollista saada kyllä takautuvasti. Käydään vielä läpi nuo tarvittavat dokumentit ja sitten Matti näyttää sitä hakemusta sitten tarkemmin. Eli toki ihan normaalit dokumentit, mitä yleensä hakijassa ja hakemuksia jättäessä pitää olla, eli henkilötodistus ja tietenkin sitten vuokraan liittyvät vuokrasopimus, tämmöiset sähköön ja lämmitykseen ja muuhun liittyvät kaasusopimukset pitää siinä mukana olla liitteenä. Ja tämä tiliotteet, eli 3 viimeiseltä kuukaudelta kaikki tiliotteet. Tämä tarkoittaa sitä, että jos sinulla on Suomessa tilejä, niin niistä myöskin tiliotteet, tai jos sulla on jossain muussa maassa tiliä, niin myöskin sitten ne. Ja oli kyse sitten säästötilistä tai jostain talletustilistä tai mistä tahansa pankkitilistä. Itse asiassa ne on aika tarkkoja ja ne saattaa kysyä jopa kaikkia PayPal-tilien myöskin talletuksia ja muita. Käytännössä kaikki varallisuus pitäisi pystyä todentamaan sinne, niin myöskin jos sä omistat jotain osakkeita tai mitä tahansa muuta. No sitten se Kelan päätös siitä, että tämä kansaneläkkeen maksatus loppuu. Ja nyt te olette saaneet sen päätöksen omalla asiointikielellä. Eli se on joko ruotsi tai suomi. Ja teille se on toimitettu sillä kielellä se päätös, mikä sitten on aikoinaan teidän asiointikielenne olleet. Mä olen ollut yhteydessä tuonne Kelan kansainvälisiin asioihin ja heidän ohje oli se, että nyt jokainen, joka tätä päätöstä tarvitsee tai jonkinnäköistä todistusta siitä, että tämä maksatus lakkaa, niin voi olla Kelaan yhteydessä ja pyytää heiltä englanninkielisen ikään kuin todistuksen kirjelmän, että tällainen tilanne on nyt käsillä. Kela on velvoitettu antamaan sen englanniksi, mutta he antavat sen yleensä myöskin muillakin yleisesti käytetyillä vierailla kielillä. Eli mun ohje olisi se, että kannattaa kysyä sitä saksaksi suoraan, sitä todistusta siellä. Se, että antaako he sen sitten saksaksi, niin on varmaan hyvin paljon kiinni siinä, että sattuuko siellä olemaan sen saksaa taitava työntekijä paikalla vai ei. Ja heidän velvoite loppuu siis siihen, että se pitää antaa englannin kielellä, mutta saksaksi sitä ei tarvitse, mutta he sanoivat siellä asiointipalvelussa, että he voivat sen kyllä tietyissä tilanteissa myös antaa saksaksi, eli jos siellä on saksaa taitavia ihmisiä.
Eli kannattaa mennä nyt tekemään se, että te, jotka tarvitsette tämän todistuksen sinne sosiaalitoimeen tai liitteeksi johonkin muualle, niin pyytäkää se sellaisella kielellä, mikä sitten mahdollisesti olisi luettavissa myös täällä ulkomailla. On erittäin todennäköistä, että Saksan sosiaalitoimi ei hyväksy englanninkielisiä todistuksia, mutta tämä tulee olemaan täysin virkailijakohtainen niin kuin päätös. Eli on varmasti sellaisia virkailijoita, jotka ne hyväksyy, ja tietyin ehdoin varmasti niin kuin se onnistuu, mutta voi myös olla niin, että virkailija vaatii, että teillä on saksankielinen käännös sitten siitä päätöksestä. Joo, ne me tuossa käytiinkin jo läpi, ja sitten vielä yhtenä tärkeänä asiana se teidän eläkepäätös, eli nyt mä puhun eri eläkepäätöksestä kuin tämä kansaneläkepäätös, eli teidän työeläkepäätöksestä esimerkiksi, oli se sitten Saksasta saatu tai Suomesta saatu, niin se pitäisi sitten, tai työkyvyttömyyspäätös myöskin olla sitten mukana. Tämä on nyt meidän yleinen lista, että näitä asioita teidän pitää, nämä dokumentit teiltä ainakin vaaditaan, mutta haasteen nyt tähän tilanteeseen tuo se, että se virkailija sitten siellä jokaisen kanssa katsoo, että mitäs dokumentteja ja mitäs liitteitä nyt itse asiassa sinun tilanteessa sitten tästä pitäisikin vielä liittää. Eli kannattaa varautua siihen, että tämä ei välttämättä ole kaikki dokumentit, mitä sinun kohdalla tarvitaan, vaan voi olla niin, että sinulta pyydetään jotain muita dokumentteja sitten. Katsoimme Matin kanssa sitä listaa, ja se oli melkoisen pitkä, että millaisia dokumentteja saatetaan pyytää. Niihin on mahdoton varautua kaikkiin. No niin, siellä jollain taisi olla mikrofoni auki vielä. Tässä vaiheessa, Matti, ole hyvä. Näytä sä meille vähän tässä vaiheessa sitä, että miltä se sitten näyttää se varsinainen hakemus. Kiitos. Kiitos Saara. Tähän siis tosiaan sen verran, että nyt katso sitten tuo. Hetki. Osaanko käyttää laitetta? Missä mun PowerPointti näkyy? Tuolla. Näkyykö se nyt se semmoisessa esitysmuodossa? Nyt pitäisi näkyä. Joo. Eli ihan kun lähdetään alusta, niin tosiaan siis hakemuksen saa siis hakemalla se Sozialamtista, tai sen voi myös ladata netistä, löytyy sieltä Renteversicherungin sivuilta. Ja hakemuksen voi tosiaan tehdä varaamalla ajan virkailijalle ja täyttämällä, mitä ehdottomasti suosittelen, silloin siihen saa myös vastauksia joihinkin kysymyksiin, jotka voi olla vähän hankalia. Sen voi myös itse täyttää ja viedä sinne, jolloin hakemus tosiaan sitten lähtee omia teitä etenemään. Se, mikä tuossa Saara puhui siitä, että Kelan päätös tästä päätöksestä englanniksi, niin annan kuitenkin semmoisen vinkin, että aivan millä kielellä vaan tavallaan kannattaa hakemus lähettää, jos siinä menee pitkään siinä sen englanninkielisen saamisessa. Tai varsinkin, jos saksankielisen saamisessa menee pitkään, koska niin kuin Saara sanoi, niin siitä hetkestä, kun olet hakemuksen jättänyt, niin se voidaan maksaa takautuvasti. Eli sitä ei kannata venyttää jonkun puuttuvan dokumentin takia. Voi vaikka kirjoittaa, että tämä dokumentti tulee perästä heti, kun sen saan. Mutta tosiaan, ennen kuin alkaa täyttää papereita, niin ihan ensimmäinen varoitus, että hakemus on pitkä. Se on pitkä, mutta sitä ei kannata säikähtää, koska siellä kysytään paljon vähän samoja asioita, paljon ihan semmoista turhaa, ja sitten se on myös tässä samalla hakemuksella haetaan myös työkyvyttömyyseläkettä, niin se ei se kaikkia teistä koske, niin siellä ei ihan kaikkia tarvitse edes vastata, tai voi vastata aika nopeasti vaan, että ei.
Ja toinen asia tuossa hakemuksessa on se, että siellä kysytään todella paljon, todella niin kuin tiukasti asioita juuri siihen liittyen, niin kuin Saara puhui, että tämä on harkinnanvarainen tuki ja sitten sen takia kysytään niin kuin tosi tiukasti kaikkia mahdollisia tuloja ja menoja ja käytänteitä, mitä teillä on. Mutta tosiaan ennen kuin alatte täyttämään, niin suosittelen, että otatte esille meldepestiittinin, palkkanauhan tai eläketulokuitin tai joku, mistä näkee teidän eläkkeiden suuruudet ja eläkkeen maksajan. Ja nämä löytyy esimerkiksi verkkopankista. Ja nyt erityisesti se työeläke, mikäli sitä saatte jonkun verran. Siitä lapusta löytyy myös Rentversicherung ja Steuer ID, mitä tarvitsette. Krankenkassenin tiedot tarvittaisiin. Kaikki teidän asumiseen liittyvät paperit, eli vuokrasopimukset, sähkösopimukset, kaasusopimukset, vesisopimukset. Jos omistatte asunnon, niin omistussopimus. Tämmöiset kannattaa ottaa valmiiksi esille, samoin kuin paperit mahdollisista omistuksista. Jos omistatte autoa, kesämökkiä, oman asunnon tai jotain muuta, jos teillä on osakkeita, kaikki tämmöiset esille etukäteen. Sitten vakuutuspaperit, mikäli teillä on erillisiä vakuutuksia, koska jotain asioita täällä saa myös niin kuin vero vähentää näissä tuloissa, niin nekin voi sitten olla tärkeitä tässä tapauksessa. Sitten myös ulkomailta, esimerkiksi Suomesta hankitut vakuutukset, jos teillä on vanhoja vakuutuksia, myös Suomen tilit on tärkeää ottaa. Ja jos on jotain muita ulkomailta tulevia eläkepäätöksiä kuin vain Suomi, eli jos olette ollut töissä monessa maassa, niin kaikista maista pitäisi saada se tieto, että paljonko tulet saamaan mistäkin maasta eläkettä, ja niitä saa sieltä paikallisilta viranomaisilta pitää sitten hakea. Um, joo, ja sitten vielä tähän, että kun tässä nyt tulee erilaisia kohtia, missä kysytään tuloja, menoja, omistuksia ja kaikkea, niin mun semmoinen ylimääräinen vinkki on vielä, että mitään semmoisia, tai jos harrastaa jotain kikkailuja, niin ne suosittelen jättämään ihan minimiin vaan sen kannalta, että ei tule mitään epäselvyyksiä. Eli tämmöiset, että jos siirränkin asuntoni poikani nimiin ja sitten jään siihen vuokralle, niin näistä on iso riski, että seuraa sitten paljon enemmän haittaa kuin todellisuudessa hyötyä. Eli jos tämmöisiä laillisiakin keinoja sinänsä rupeaa käyttämään ja haluaa käyttää, niin aika varovasti ja aika silleen harkiten suosittelen. Mutta mennään hakemukseen. Pahoittelen tässä vähän tämmöistä tietoteknistä osaamista, mutta ensimmäisenä siis kysytään tietysti henkilötietoja ja tosiaan kaksi Anteeksi, hakijaa, eli jos anteeksi niin. Matti, laitatko sen esitysmoodin päälle, koska tällä hetkellä se on siinä No, normaali PowerPoint-moodissa, niin se näkyy aika pienellä. meillä on setkin, mistä mä saan sen, kun nyt se on tässä muodossa ja tuolta otetaan nykyisestä diasta. Taas nyt pystydia, niin sen takia se on myös vähän pieni. Mä voin varmaan suurentaa sitä täältä. En nyt sitten, että pysykään. Siellä alhaalla oikealla Tuolta pitäisi pystyy olla sellainen niin Mä kuin pystyn täältä näyttämään valkokantasluku. tätä tälle. Aha. Nyt sitten mennään näin. Saaks mitä pienemmäksi nyt sitten jostain? Joo, se on nyt pikkusen pienen. Saaks mä sen? Eli Matti, sä voit skaalata siellä oikealla alhaalla. On se sun prosenttiosuus, minkä verran siitä, miten se lähentää ja loitontaa sitä. Niin, no se on Niin sitten vasta täällä. Odotas hetki. toki te kaikki Tosta. saatte tämän. No niin, hyvä. Saatte tämän myös itsellenne, Onko että se sit nyt sitä voi parempi? tutkia. Joo, on se vissiin pikkusen parempi. On se vähän parempi, mutta siinä sen prosenttiosuuden vieressä on sellainen kangaskuva. Jos sitä klikkaa, niin yleensä se on täysruutu sitten. Just se. Ja esitys tuosta. Tekee ihan sama.
ja itse asiassa pienemmän siitä tässä tapauksessa. Tuolta Okei. osaa sitä ehkä isonnettua vielä. Ei. Saanko mä täältä sitä isonnettua? Pahoittelut, pieni säätö. En mä saa sitä tässä diassa suurennettua, eli mennäänkö tuosta sitten, katsotaan, onko mä kysyn teiltä näin, että Mennäänkö Matti eteenpäin onko sillä tämä, onko tavalla, tämä että parempi, jos mä näytän näin tätä, niin kuin, tai joo, näin sinne. Joo. joo. Niin ensimmäisenä kysytään siis tosiaan ykkösdia, niin kysytään siis henkilötietoja, Stoyer IDtä ja tommoista. Tai jumiin. Sitten siinä on rastiruudussa, että näytä esittäjän näkymää. Mä en ole ihan varma, tarvitaanko sitä Joo, tuossa. no tää on niin kuin, no niin. Tää mulla meni nyt jumiin, tai ei näytä mulla mitään tällä hetkellä. Mä laitan uudelleen tämän joon käyntiin. Hetki. No niin. Ja, Nyt näkyy oikein hyvin. no Mennään niin, vaan hyvä. eteenpäin. No niin, eli kakkosdia. Mutta tämä ei mennyt vaihdu tämä dia tuolla teidän ruudulla. Miksi ei? Tämä näkyy niin kuin teille ilmeisesti, tai se näkyy tonne, mutta tämä ei vaan vaihdu mulla mitenkään tämä. Tehdäänkö silleen, että käyt ne olennaiset pääasiat, jutut sieltä läpi, mihin on hyvä kiinnittää huomiota, ja sitten jokainen voi tutkia sitä No, sitten mä kokeilen vielä kerran tarkemmin. saada tuosta sinne. Miksei tämä näytä sitä tuolla teille? No joo. Eli ensimmäisen kysytään siis niin kuin henkilötietoja, ja ne on ihan sinänsä yksinkertaiset. Niissä kysytään niin kuin kuka olet ja mitä olet, ja niissä Story Reading löytyy tosiaan Meldebestiftungista tai sitten eläkepäätöksistä. Ne lukee siinä myös. Sitten kakkosdiassa kysellään, että mistä tulet, ja siellä nyt ei ole semmoisia kummempia kuin, että mikäli joku lähtee, siellä on kohta, että aion viettää seuraavan 12 kuukauden aikana, jos on tarkoitus olla yli kuukausi poissa seuraavan 12 kuukauden aikana, niin siihen kannattaa laittaa se kyllä. Eli ne, jotka lähtee Suomeen mökille pidemmäksi aikaa, niin vastaa sen. Niin sitten siitä ei tule ongelmia siellä. Luultavasti siinä ei ole mitään ongelmaa, kun sen niin kuin hyväksyy ja sanoo vain, että kertoo, mutta että jos he alkavat siellä kyselemään, niin ei tule ongelmia, että jos he huomaavat, että ette oleskelekaan täysipäiväisesti Saksassa. Nelosdia kysytään siis lähinnä, että jos asut jonkun kanssa, ja tässä on siis se huomiona, eli siis jos asut jonkun kanssa jaetussa asunnossa, eli jos sulla on niin kuin tämmöisiä kämppäkavereita, niin heidän tietojaan kysytään, eli tässä vaiheessa ei vielä kysytä niitä ää, vakituisia tai muita asukkaita, kysytään, että kenen kanssa asut, jos siellä on muita asukkaita. Ja vasta sitten seuraavalla sivulla tulee nämä, että kysytään sukulaissuhteita, eli sieltä lähtee vanhempia ja lapsia kysytään, ja siellä tosiaan lasten nimet eritellään, ja sitten kysytään tätä, että onko yli 100 tonnia tienaavari, ja siihen voi olla, että lapsi on siis elatusvelvollinen, niin kuin Saara tuolla kertoi. Ää, Sitten jatkuu siellä ihan normaalisti kysymykset sivulla 6, kysytään lisää
esimerkiksi jos sinulla on puoliso, jolla on enemmän, no ehkä lähinnä ex-puoliso, kun puolisosi kanssa haetaan yhdessä näitä, mutta kysytään, että onko joku, jolla on elatusvelvollisuus sinun, esimerkiksi ex-puoliso tai joku muu, jolta tulee sinulle rahaa jostain syystä, tai joku ex-puolison henkivakuutus, josta tulee sinulle rahaa tai joku, niin niitä kysellään. Ja sitten aletaan kysymään asumiskustannuksia, eli kysytään vuokraa ja henkilömääriä ja asunnon kokoa ja kysytään lämmitystä ja kuukausirahaa tai saatko asumistukea ja kysytään kaltmiitte eli kylmävuokraa ja elinkustannuksia ja niin edespäin. Niihin kuuluu vastata. Sitten sivulla 6 tulee, kysytään vielä näitä lämmityskuluja ja muita, ja siellä tulee erikoisuutena, mä oon tänne punaiset raksit, tässä yli 4,4, niin kysytään asumiskustannuksia, mikäli asut jossakin tämmöisessä tukiasunnossa. Mä oon vetänyt sen takia punaiset raksit yli, että mikäli asut tukiasunnossa, jossa saat niitä, niin silloin ne voidaan täyttää siellä yleensä näiden tukimuotojen yhteydessä, ja silloin niissä on vähän eri kustannukset ja muut, niin mutta lähtökohtaisesti henkilöille, jotka asuvat kotonaan, niin nämä eivät, näihin ei tarvitse sinänsä vastata. Sitten kysytään vakuutuksia, missä olet, mikä on sinun Krankenkassin, oletko familien kanssa Flixierungissa vai mikä näin, ja niitä tietoja kysellään, ja sitten aletaan kysyä tuloja. Ja tuloissa siellä viimeisenä on eläkkeet, ja siitä huomioon, että tähän ei sitä kansaneläkettä lasketa, eli kun laitatte noita tuloja sinne, niin tulot sen helmikuun alun tulojen mukaan, niiden mukaan mitä sieltä on se tieto. Eli vaikka te laitatte heille tietoon vanhat tulot, niin kansaneläke on se, sitä ei sinne laiteta tässä tapauksessa, ei ole teillä tulevaisuudessa enää tuloa. Ja sitten jatkuu näitä erilaisia tulotyyppejä, onko sinulla sitä ja tätä omaisuutta, oletko hakenut sitä ja tätä eläkettä, tai onko sinulla jotain vammaisetuuksia tai muuta, niin ne pitää sinne laittaa. Ja sitten sivulla 11 tulee kaiken maailman tämmöinen, jos sinulla on erilaisia sairauksiin liittyviä tukimuotoja, tukiasioita, niin niitä vastaillaan, se jatkuu seuraavalla sivulla vielä. Sitten siellä kysytään, oletko maksanut veroja, ja täällä kysytään nyt myös sitten, että oletko tehnyt ulkomaille töitä, joihin olet maksanut veroja, oletko tehnyt ulkomaille töitä, joihin et ole maksanut veroja, tai et ole maksanut verokassaa, ja niihin kaikkiin vaan niitä tietoja, mitä on, niiden onkiminen voi olla vähän hankalaa, mutta ne pitää sieltä jostain onkia valitettavasti. Sitten kysytään omaisuuksia, käteistä, pankkitilejä, erilaisia omistuksia, mitä sitten onkaan, ja niitä sinne eritellään, että mitä onko sinulla autoja ja asuntoja ja muuta. Ja sitten kysytään myös, että oletko ollut valtion virassa tai muita tämmöisiä erikoisuuksia, jos sattuu olemaan. Ja siinä se sitten niin kuin pitkälti on, sitten se jatkuu sieltä samanlaisia kysymyksiä, kysytään niitä tuloja ja menoja ja omistuksia. Onko sinulla 5 vuoden aikana, onko sinulla tämmöinen, kysytään niin kuin viime vuosien tilanteita, mitä olet saanut. Sitten viimeisenä kysytään nimi, sukunimi, mikä pankkitili, mihin haluat maksetaan, tilitiedot ja niin edespäin. Ja nyt tärkeää on, että viimeisenä on lisätietoja minun tilanteestani, niin sinne kannattaa vielä kirjoittaa saksaksi, että Suomi lopettaa kansaneläkkeen maksun 1.2. ja että tämä on liitetiedostona tulossa.
Öö, Tosiaan, niin kuin sanoin aluksi, niin nämä liitteet saa Sosiaalamptista tai verkosta. Siellä on linkki sinne verkkoon, mistä ne voi saada palautetta Sosiaalamptiin, josta saa myös sen neuvonta- ja palveluajan, jolla me voimme nämä myös yhdessä täyttää. Ehkä kriittisin on tässä se, että ei kannata säikähtää tämän hakemuksen pituutta. Se on 17 sivua, mutta se ei ole niin pitkä kuin kuvittelisi. Ja toinen, että vastaa rehellisesti ja etsii nuo tiedot etukäteen, koska sitten kun niitä aletaan etsimään siinä vaiheessa, niin sit siinä tulee epätoivoa helposti ja semmoista, että tätä ja tuota, niin suosittelen etsimään kaiken etukäteen ja sitten täyttämään paperit. Ja siihen kannattaa varata hetkiä aikaa tosiaan. Hyvä. Kiitos Matti. Laitatko jaon pois päältä, niin saan No tässä sieltä. on semmoinen, että mä en tiedä, mitä mä pystyn laittamaan sen, kun tämä mulla ilmoittaa, että mä en jaa tällä hetkellä. Mutta mä kokeilen. No niin, Nyt. hyvä. Kiitos. Ja mennään vielä sitten takaisin tänne meidän alunperäiseen esitykseen ja muutama sana vielä siitä, että jos et ole oikeutettu tähän tukeen, josta me olemme nyt tässä puhuneet, tai sitten sen saamisessa kestää pitkään ja se aiheuttaa sitten haasteita siellä omassa taloudellisessa tilanteessa. Tuossa äsken unohdin mainita tuossa aikaisemmassa diassa, taitaa tulla mulle vielä tuolla seuraavassa diassa myös se, että voi olla myös niin, että sä et ole oikeutettu tähän sosiaalietuuteen tai tähän toimeentulotukeen. Ja siinä tapauksessa kannattaa tarkistaa vielä se, että olisiko sulla oikeus tuohon asumistukeen. Eli asumistukea haetaan sieltä Wohnstellestä, eli sekin on sitten jokaisessa paikkakunnalla se oma toimistonsa, mistä sitten sitä voi käydä hakemassa. Ja netistä löytyy aika hyviä laskureita, missä voi laskea, että onko sulla oikeus siihen bonuskeltiin. Sen laskukaava on aika yksiselitteinen, yksinkertainen ja niin kuin toki siihenkin on niitä osavaltiokohtaisia eroja, mutta se on mahdollista käydä siellä netissä laskemassa kyllä ihan helposti. Eli jos sulla ei tule esimerkiksi oikeutta tähän etuuteen, niin kannattaa tarkistaa se, että olisiko siihen bonuskeltiin sitten kuitenkin oikeus tässä uudessa tilanteessa. No, sitten on tosiaankin se tilanne saattaa tulla käsille tässä, kun tämä on valitettavasti aika huonosti nyt sitten tuolta meidän hallituksen puolelta valmisteltu tämä tilanne ja ihmiset ovat aika nopeasti sitten tämän tilanteen ääressä, niin saattaa olla se tilanne, että laskut kertyvät ja kasaantuvat ja päätöksen saamisessa kestää. Ja sen takia kannattaa olla itse aktiivinen ja edistää sitä omaa tilannetta niin, että se ei tule enempää hankaluuksia. Eli todella lämpimästi aina kehotan avaamaan kaikki laskut ja kirjeet, jotka kotiin tulee, vaikkakin ne on välillä vähänkin ahdistavia ja siinä lukee se, että tämä on jo toinen muistutus ja tietää, että voi että tämä ahdistaa mua nyt kovin. Se on hyvin myöskin tyypillistä, että se tuntuu tosi ikävältä, mutta lämpimästi kehotan ottamaan ikään kuin härkää sarvista kiinni ja aukaisemaan ne ja katsomaan, missä tilanteessa mennään. Ja ennen kuin ne laskut erääntyy, niin ole itse aktiivinen ja ota yhteys niihin velkojiin, soita niille, selitä sun tilanne, ehdota uutta eräpäivää, ehdota osamaksua. Mun kokemus sekä tässä Saksassa sekä aikaisemmin Suomessa on se, että kun sä olet itse aktiivinen, niin velkojan ja ikään kuin laskun lähettäjän ideahan aina on se, että ne rahat saadaan tavalla tai toisella, joten hän on hyvin mielissään siitä, että sä itse kehität jonkin suunnitelman siihen tai kerrot, että milloin sen maksat, että se on myös heidän etunsa, joten ehdottomasti kannattaa olla aktiivinen sen suhteen. Sen lisäksi sitten täällä Saksassa on myöskin tämmöinen oma erikoisuutensa, että aika usein oman pankkitilinsä voi tilapäisesti ylittää miinuksen puolelle, mutta sekin kannattaa tehdä
sovitusti, ei niin, että ikään kuin vain vetää sitä tiliä miinukselle, koska sitten siinä voi käydä niin, että kun sinne tilille tupsahtaa jotain tuloa, niin se vedetään sieltä kerralla pois ikään kuin sen miinuksen tasaamiseksi. Eli yhteys sinne pankkiin kysyy, että mikä tilanne tässä mun kohdalla on ja että kuinka paljon voin vaikka miinukselle vetää sitä ja miten se sitten maksetaan esimerkiksi vaikka kuukausittain erissä takaisin. Sitten jokaisen paikkakunnasta riippuen on olemassa erilaisia tahoja, jotka auttaa tilapäisesti taloudellisessa ahdingossa olevia ihmisiä sekä pidempiaikaisesti. On erilaisia ruoka-avustuksia ja toki myös sitten tällaisia diakonia kansalaisjärjestöjä, joista saattaa myöskin saada sen avustuksen, ruoka-avustuksen tai vaate- tai kodintarvike tarpeistoavustuksen lisäksi myös ehkä kertaluontoisia rahallisiakin avustuksia. Yksi näistä aika valtakunnallinen on se Tafel, eli se on aika hyvin edustettuna ympäri Saksaa. Ja muutama muu vinkki vielä, säästövinkki niin sanotusti, jos oma tilanne on haastava. Eli meillä täällä Saksassa on tämä pakollinen televisio- ja radiomaksu, ja vähävaraiset eläkeläiset voi hakea siitä vapautusta. Se on myöskin kotiin päin säästöä. Tuossa olinkin jo maininnut sen Tafelhilfen. Sen lisäksi, että sä saat tai et saa sitä toimeentulotukea sieltä sosiaalitoimistosta, niin on olemassa siellä Saksassa myös tällainen Härtefallhilfe, joka on tämmöinen äkillisten ennakoimattomien kustannusten ikään kuin kertaluotoinen tuki. Eli jos kävisi vaikka niin, että sä sairastut vakavasti ja yhtäkkiä sulle tulee sellaisia sairauskustannuksia, mitkä on täysin ennalta arvaamattomia, sä oot vähävarainen ja sä et selviä niistä, niin sulla on mahdollista hakea juuri niihin kustannuksiin. Tai tapahtuu jotain muuta mullistavaa, lämmitysjärjestelmä menee rikki kotona tai jotain muuta. Sitten sen lisäksi sun oma terveysvakuutukselta voi hakea, toki lähtökohtaisestikin ne lääkemaksut ja reseptimaksut on aika matalia, mutta myöskin vähävaraisuuden perusteella, omien tulojen perusteella voi hakea myöskin avustusta ja vapautusta siis niistäkin. Ja toki sitten vielä kannustan kaikkia myöskin ottamaan huomioon sen, että meillä on paljon erilaisia ikäihmisille suunnattuja tukia täällä, joilla ikään kuin tuetaan hoivaa ja kodissa pärjäämistä ja ikään kuin niiden avulla voi myöskin parantaa sitä omaa tilannetta, jos semmoisiin on sitten oikeus. Eli kannattaa selvittää, olisiko oikeus siihen Pflegergradiin, eli joka on se määritelmä siitä, että ikään kuin millainen se oma tilanne on ja että millaisia etuuksia siinä määritellään. Että jos vaikka on ykköstasolla, niin on oikeus tietynlaisiin tukiin ja tietynlaiseen rahaan ja sitten voi sitä Pflegegeldia hakea sen jälkeen. Tästä voitte, jos haluatte sitten tutkia tarkemmin lainsäädäntöä ja ohjeita, niin on mahdollista käydä katsomassa sitten näitä linkkien takaa sitten näitä saksankielisiä sivustoja. Ja sieltä olen myös linkannut sen sosiaalietuudenkin takana olevan lainsäädännön. Se on melkoisen pitkä, jos sen joku haluaa kahlata läpi, mutta sieltä se löytyy. Ja sitten vielä tähän niin kuin lopuksi vielä, ennen kuin pysäytetään tämä tallenne, niin jos tästä jäi nyt sellainen olo, että okei, hyvä oli tietää, mutta haluaisin, että näitä minun asioita katsotaan nyt vähän yksityiskohtaisemmin ja tarvitsen apua esimerkiksi hakemuksen kanssa, tai tulee sellainen tunne, että tämä ei nyt vielä riittänyt, en tiedä miten toimin, niin ensisijaisesti ottakaa yhteyttä sinne oman alueen sosiaalidienstiin tai voitte käydä myöskin tällaisessa seniorineuvonnassa, jota myöskin isoimmista kaupungeista kaikista löytyy. Toki olemme mekin olemassa täällä, eli me sosiaalikuraattorit, mutta
haluan muistuttaa tässä kohtaa sen, että me emme ole täällä Saksan maalla viranomaisia, eli me olemme neuvoa antavassa asemassa, eli me emme voi tehdä päätöksiä ja meiltä ei voi valitettavasti hakea taloudellista avustusta. Mutta me tosi mielellään kyllä niin kuin pohditaan ja mietitään ja myöskin katsotaan niitä teidän tilanteita yksilöllisesti, että mitä siinä voisi tehdä. Mutta muistetaan se, että ensisijainen vastuu on tämän meidän asuinmaan sosiaaliviranomaisilla ja viranomaisilla, kun on kyse tästä tilanteesta. Ja siinäpä vielä meidän yhteistiedot. Ja nyt mä ajattelisin, että Matti, sä voisit stopata sen meidän tallenteen tähän, niin päästään kysymysten pariin. Vielä yhdellä huomiolla, eli semmoinen huomio tähän vielä loppuun, että mikäli päätät lähteä takaisin Suomeen jossain vaiheessa elämää, niin tämä kansaneläke palaa silloin käyttöösi. Eli se kansaneläke, mitä olet tienannut, niin jos palaat joskus syystä ja toisesta Suomeen, niin silloin olet jälleen oikeutettu siihen omaan kansaneläkkeeseesi. Mutta nyt stoppaan tallennuksen. Tämä tulee esille sitten sosiaaliseen mediaan ja lähetän myös sähköpostipyynnöstä tai muutenkin pyynnöstä teille.